Harjoituskausi alkoi lokakuussa ja siitä sitten ollaan painettu 2-3 kertaa viikossa. Syksyllä tuli tosi paljon uusia jätkiä. Meillä on nyt melkein 10 uutta ruukia. Joukkueen runko on pysynyt aika hyvin samana. Kyllä mulla on vahva luotto tähän joukkueeseen tähän kauteen. Tuntuu, että mä oon ottanut vähän enemmän vastuuta tuosta uusien äijien sisäänajamisesta ja paljon ollaan reenattu ihan basic-asioita, miten juostaa erilaisia kuvioita ja mitä erilaiset kuvakombinaatiot, miten ne aukeaa. Siinä on ollut hyvin hommaa, mutta musta tuntuu, että äijät on sisäistänytkin sitä tosi hyvin. Mä oon keskittynyt enemmänkin noihin linjamiehiin ja niiden ihan perustekniikoihin ja näihin lähdetty niistä liikkeelle. Ihan niin kuin ensimmäiset askeleet sahtia ja tällainen näin. Totta kai kun on panostanut itse enemmän siihen asiaan, ei ole ainoastaan ollut pelaamassa, vaan päässyt vähän jakaa tietoutta kanssa, niin sitä odottaa paljon enemmän, miten se homma lähtee rullaamaan. Virheet tulee, se on ihan varma, mutta niissä vaan pitää oppia. Turhaa tässä nyt treenataan koko talveelle, että sä voittamaan lähde. Ei mulla ole mitään muuta kuin mestaruus mielestä.